meillä meni patteri. Otetaan suunnilleen tätä touhua. Eikö ne kaataa? Joo, mieluummin. Saat eri sarjia. Kuka tulee arvioimaan? Tässä Kalamiehellä arvioimaan. Niin. Eikö se vaaka näy? Kato vaan, jos meni patteri. Tuossa nyt on jo. Antapas tähän, niin katsotaan, että ei se antaa. Se on se mekaaninen. Tuossa ei mennä muuten. Hemmetti, hei. Vaikka irti pidä. Hei. Ai teitä on 3. Katsotaan, pidetään se sinä. Että tuu erimielisyyttä. Kyllä nyt suunnilleen nää. Katsotaan kun ne tulee. Kerittiin, ketäs siinä on Ilkku ja Raami? No mä ponnittelen. Se on eri sarjassa. Särkiä itse asiassa. Särkiä muuta. No kato nyt sinä. Mutta katsotaan sitten Rami on sinun sarjassa 3. Yksi joka on. Katsotaan nyt suunnilleen. Ei me loppuun. No niin joo. On sinä On 5 kertaa. Sanotaan 5 kiloa 900. Ei sitä. Annaa 10 kiloa, niin se on pyöreä lukko. Anta 10 kiloa. 2 kiloa. Anna 10 kiloa. Kato niin päässä riita. Niin, no ei siinä ole kuin Rami enää tulematta, niin katso se kun Joo, no jos siinä on. näillä niinku sijoituksilla ei ole Joo, no merkitystä. siellä on. Onko sillä enemmän? No nyt, mennään 2 kiloa. Ei se Ramia nähdä. 50. Tää menee eteenpäin. Vie vaan sinne, niin katsotaan suunnilleen. Karikon takana. Ei tässä mitään, kun sijat on, mutta nyt on paino. Ei nousu. Ei, onko teidän sarjan otettavaa näin? Joo, mutta kun ne on veteraanit erikseen, joo. On tällä repussakin. Joo, näin, jos Annan punta. Siltä se näyttää niinku teidän kesken. Testaa. Nämä molemmat. Tulkaa, ketkä te teki? Nämä on sinun. Ja nämä on sinun. Kokeile sinä ja mitä mieltä oot kummassa on enemmän. No sit otetaan vielä lukumäärä. On tässä enemmän. Sitä oot sitä mieltä. Oot sinä sama. Se on silloin se. On. Joo, selvä. Ovatpilan ovat vai? Siellä on varmaan enemmän vielä. Katsotaan se yhteys. Pientä sinne. No suunnilleen 2 kiloa. Saapaa kumminkin jonkunnäköisiä tuloksia. Voi olla 2,5. Pientä se on. Ei. Ei löydy. Arno, tuuppas sinäkin kahtoon, niin pannaan teidän sijajärjestys. Miltä se näyttää? Kuulit sinä? Missä se on? No tästä on se 3. teidän sarjasta. Miltä No jos Antero häviää, laitetaan Antero ykköseksi. Laitetaan Antero, kun mestari on. Joo, se on kumminkin. Suomen parhaita onkijoita. muistaakseni pytyt on sama kokossa? Laita vaan Antero ykköseksi. Antero ykkönen. Mitä mieltä? On se ykkönen. Ota se enemmän ainakin paikkaa. On. Mites sinä oot? Se on. Siinä on varmaan enemmän kuin Suomessa. No se järjestys menee sitten näin. Näin. Joo. Anna 2. Puntaryhmä rikki, niin täytyy sinne. Eikö se ole eri sarjassa? Joo, mutta pari kohtaa. Aamut enemmän kuin sulla. Sinä oot toisena. Eikö täällä ole enemmän kuin sinua? On joo, kato, ei mulla niitä. Joo, Panaa! Paljon. Paljonko pannaan? 3 kiloa. Vaan nyt 10. 10 kiloa näyttää lähellä hieman. No pannaan 4, mutta ei näytä samoja. Laita 9,5. ei oo. Sillä sinä se 4. Me myydään kyllä makkaraa. Kukaan ei osaa kaloja, minä vien tuonne yhdelle kissalle niitä.
Sä oot tässä vielä. Tässäkin on. Vie nää alas. Vie nämäkin. Meillä on täällä oikein körmyjäkin siellä. Ei, sulla on hirveän paljon. Saatana, ei mulla olekaan, mutta mulla on Ostatteko te makkaraa? Me tiedetään paistaa, me ei turha. Mua ainakaan laki tietää siellä sanoa. Lääkäri sanoo näin. No niin, nyt se oli Nyt tää tätä rahaa. Mikähän kissa sillä on tällä miehellä, kun... Taitaa olla ilves kotona. Souppi, että kyllä painoa. Joo, sitä makkaraa. Joo. Kuinka kauan? Avottu! Pienihän se oli kyllä, ei siinä mihinkään. Ei yhtään oikeastaan. Kävi vaakalle niinkö? Mikäs se vaakalle? Ei se patteri. Joo. Kestäkö Skodan nokkapöytä? Ensimmäinen on Joonas Kalliokoski, 160 grammaa. Siitä oikeastaan tässä on naisten sarja. Ensimmäinen Riitta Ahven. No katso, että se tulee yksi. 450 grammaa. Pääpuutuksia. Toinen on ollut Taru Veikkola. Grammaa. Jallu kerännyt kirja. Kolmas Mira Ahven 200 grammaa. Kiitos. Neljäs on ollut Pirjo Satamasta 65 grammaa. Hei, nyt otetaan kuvaa 4 tyttöä. No niin, menkää nyt. Niin. Nyt on tehty. Veteraanit. Tämä oli tarkka tieto. Purista vähän sitä sitten tuolta. Tuolla se jakaa ja tuolla. Niin. Kiitoksia. Se tuli. Otapa se omasta. Laitoitte. No se meni. No, tässä on sinun. Toinen on ollut Arno Hyytiäinen 205. 2,5. Se on siellä. Siellä. Jaha, kiitoksia. Kolmas on ollut Martti Koivisto 2350. Sitten vetää nyt tulkaa kuvaa, otetaan vähän muistaa. Katisko, se katisko. Tuolla. Tuletko kaapista ulos? Toinen oli Ilpo Keskinen 2,50 grammaa. Kolmas Timo Kästi 1,42 kg. Siinä on nämä ammattilaiset. Neljäs allekirjoittelu ja amatöörisarjan voittaja 430. Irti. Irti. Vieläkin olisi yksi pala. Viides on ollut Toni Aamen 330. Otetaan vielä niitä isoja. Mä oon katsonut, tuo on vähän isompi. Kuudes Seppo Leppämäki 250. Eikö tuo kyllä? Seppo Lähti. Seppo Leppämäki. Onko Leppämään Seppo? Se lähti jo. Toimitetaan. No pian se. Sitten on ollut
Teemu Ahven, 100 grammaa. Annetaan hiippiollekin. Ja tuomisia viiää. Tule hakemaan kaikki palakitsa. Nää joo. Äläkö halua? Tuota. Missä se on? Tuolla. Kato. Hei, mitä oli kolmista tätä kuvaa? Se Reitta on. Reitta tyttönen, äipä se kyytiin. Miltä se nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu. No miltä se nyt tuntuu? Jaa. Hyvältä tuntuu. Hyvältä, kylmältä. No miltä se nyt tuntuu? Kylmältä. Räkää valuu. Ei täällä kyllä räkää valuu ja mulla on käät. No tuominen, miltä se nyt tuntuu? No täällä Elosaaren rannan lähettyvillä aika vilipooselta, mutta hyvältä muuten ihan. Hyvä kaikki. Saunaa outellessa. Ja palkintoja jäi, että seuraavia kisoja varten. Ai hitsi. Miten se tää makkaranpaisto sujuu? Onko kylmä yhtä? Vähän vinkiä. Grillipala erittäin hyvin. Vähän liikaa.